vasemmalle. Jatka. Keskellä yksi. Keskellä yksi. Liikuta, liikuta, liikuta. Laitu vaan alle. Vaan alle. Vaan alle. Vaan alle. Etu! Etu! Kuva! Kään alle! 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 Sami, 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 tähän! Valtella leveä! Oikein tämä, oikein tämä! Ei käy, Sami! Elä rikkoa! Elä rikkoa! Menikö? Tule! Joo.
Nyt on monta.
Tuu Mikko sinulla. Hyvä. John, me oikeesti. Pekka vasen käsi. Ei vittu, sori. Pallo, hei. Heitolla mennään. Vaata takaa. Jonne, katsotko eteenpäin. Me joon. Keskellä Mika. Hop. Ahas on. Liikuta ahas. Runko vaan. Hyvä valtuu. Nähtiin. Takaviista. Kato sen siitä. Lassi vielä. Varaa ees. Oota nyt hei. Hieno duuni, Chen. Nyt.
Tässä! Hyvä on! Tulee jo. No hei, tähän näin, tänne! Hyvä Sami. Loista! Oh, no pitellä, hello! Jussi oli molemmat takanapit pohjassa. Mene vaan! Valmiina! Keskellä hakee. Tule hop! Teku! Tai ei, Valtteri Tuva! Ronni paikka! Joo! Mene vaan! Aika on! Kärnava!
ihan kaikki ei. Mikko, malta vähän. Heitä Suomu alta. Lassi. Se on meva. Mene. Ville on, Ville on. Antila. Tästä vasemmalle. Rauha. Ville. Vasen nyt. Mehtälä, sun on tässä oikein. Heitä alle ja sopa. Samu on. Iso. Se on helvetti ahaa sillä puolen nyt. Tohon Sami. Matsku siihen pelattavaksi. Selkä! Hyvä Sami. Varo! Pitäisi hidastaa nyt. Mikko vai Herden on?
Lyhyt tuli! Ota jos ei oo. Kato Jone oma mielen mukaan.
Pekku! Hyvä! Vieläkin yksi! Hirde! Vieläkin jo! Pekku vieläkin jo! Keskelläkin jo, hei! Hyvä! Pekku hyvä hakku! Tuoli vaan! Manuela, mene siinä tai laita enemmän. Jes. Oli se vaan hyvin. Jonne oli katsottu ennakkoon. Katsoin tässä, kun ei yrittää vielä noin, että miten tulee, että ehtiikö vaikka hätää, kun on pallo. Ei mitään, John. Loistava liike. Olisi voinut katsoa vähän pidempään, sori. Eikö sanon, että oli paisioni vihelti? Vedää! Vettoja vaan! Oikeet sun! Aika osa vii siellä, käyn jossain.
Varo vähän, varo vähän! Mikko! Loistava Sami! Hyvä John! Loistava John! Tosi hyvä! Tosi hyvä äijä! John! Pyydä, mä vien. Kato Jan! Tulee tänne! Jää mulle! Lassi! Siellä jäi. Kelpaa vielä. Kädet pois. Meille on. Näin päin. Hyvä duuni Lassi. Tää ei päivänä mun mies. Mulle tulee tää laite, mulla on tässä. Minä akan. Mä heitte. Onko se on niin läppi? Mä heitte. Nyt on vähän väärin. Kato voi tulla. Lassi. Ei mihinkään. Tuu. Väli! Hyvä, tuli läpi jo. Moro! Varova sen! Tila on tila itseessä. Vaikea. Nyt menee. Uus! Rauha! Ja se hautuu! Tukki! Rauha! Varo, yks tulee! Jees, hienoo! Kato toinen! Selkä.
Me vaatii. Katsotaan Jonne vähän sitä laajempaa. Ei Nyt se on vieläkin sun, se on vieläkin sun. Samanlaisia tulee koko ajan. Hei! Aika myöhään tulee. Ihan samanlaisia teille. Joo, hei. No niillekin. Oli äsken. Hei. Nyt pallo. Yksi. Joo. Joo. Yks pelissä. Joo, saa laittaa. Epa! Siinä on hyvä matku. Kato hei keskeltä seiskavet. Yeah.
Vieläkin on. Rauha, rauha. Lanchon vähän paino. Mitä vielä? Alla. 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 Just puhe tollen. Jonne. Yksi tulee selkä. Se on syvältä painoa.
Hyvä pallo! Valtteri, mene! Kova, kova, kova! Hyvä! Jonne! Valtteri, Valtteri! Vaikea!
Janne Vesku. Yksi alle. Miten kun ne komentelee sua siellä? Mennä! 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 Menn
Se on seuraava. Pelä. Ihan vaikee. No, sataa varmasti. Mä en juoksu sinne! Nä
yli. Nyt pitää ruveta prässäämään. Jos ihan vaan painata kalaa. Väsäkkä. Onko nyt hyöty? Rauhaa! Oliks tää hyöty? Vesku! Vesku! Missä tilaa hei? Vahva, hidasta! Pitkä pois! Mikä siihen tulee? Reini tarjoaa! Selkää! Reini tarjoaa! Jere! Seuraava tilanne! Joo, puolta vaan, Jere! Käy pelille! Kato mitä kaveri tekee, käy pelille! Pallo oli ihan oikein. Kopsu. Siinä. Eikä tuon tohon, kun tuon keskellä jo toinen vähän tulee. Toinen kärkeksi. Mehtälä! Kulmas peitä vähän siitä. Tulee yli. Rupesku! Ja nyt paina, hyvä Vertti. Vielä. Mennäänkö kohti? Ei,
vetopaikoilla. On siinä vetopaikoilla, kun ettei se ollut. Allo vielä. Allo Jere. Hyvä Vilju, hieno oli! Ristiin. Mikko, älä lähde. Tilanne. Ja Hasela. Nyt iskellä oikein. Nyt on.
kova, kova, kova. Uutta jätti tyttöön, mennään. Venää vähän, jos me ollaan syvällä, niin ei enää itseäksi juosta enää. Niin, mutta siinä oltiin menossa jo. Me pelaa salaspäin, me pitäisi nostaa. Oikein Sami, oikein Sami. Nyt! Hyvä näin, pallo. Hyvä, alas vaan, alas vaan, Rets. Käänny, käänny jo! Mille? Toinen! Toinen! Toinen!
Mukana Jere! Oikea vähän.
Vielä alla. Sepa vielä alla. Pystyy. Kertaa.
Maristo! Poika muuten hiuaa! I'm sorry.